syödään ihan kaikkea. Me saa joka päivä, niinku tossa kalliolla näkyy tommoista ruohaa. Se on semmoista tuoretta heinää, mitä tuodaan suoraan pellolta. Kato. Sitten saa sen lisäksi sikarehua, mikä on semmoista kuivaruokaa, mitä sijoillekin syötetään. Sitten saa perunaa, leipää, eri hedelmiä ja sit lihaa ja kalaa. Välillä saa marjojakin. Ihan kaikki kelpaa. Jos mä annan porkkanoita. No porkkanoinen välillä syö, mutta ei ne kauheasti tykkää porkkanoista. Syövät mieluummin omenaa tai banaania. Suurin helppo on lohi. No karhu, onkohan meidän karhu saanut ahveenia? En tiedä, mutta ohesta ne kyllä. Se ei vaan rovasti nyt siinä. Siellä on iso kulutus. Viisi.